7. luokan oppikirjan 10. luku. Suomi uudistuu. Väliotsikko. Taloudellisia uudistuksia. Teollistumisen alkaessa myös Suomessa alkoi yhteiskunta muutoinkin muuttua. Osaltaan tähän vaikutti konservatiivisen keisarin Nikolai I:n kuolema. Hänen seuraajakseen noussut poikansa Aleksanteri II oli uudistusmielinen ja halusi uudistaa Venäjää poliittisesti ja taloudellisesti. Suomi toimi hyvänä testauskenttänä Aleksanterin uudistuksille. Taloutta pyrittiin kehittämään muun muassa vapauttamalla maakauppa. Tämä tarkoitti sitä, että aiemmin tavaroita sai Suomessa ostaa ja myydä vain kaupungeissa. Kaupunkien ulkopuolella kauppaa käytiin vain muutaman kerran vuodessa erillisellä luvalla järjestettävillä markkinoilla. Muuna aikana maaseudun asukkaat joutuivat hankkimaan tarvitsevansa tuotteet pitkienkin matkojen päästä kaupungista. Kun maakauppa vapautui, kauppoja sai perustaa myös maaseudulle. Toinen tärkeä uudistus oli elinkeinovapauslaki. Nyt kuka tahansa saattoi harjoittaa lähes mitä ammattia tahansa tai perustaa minkä tahansa yrityksen. Vanha mestari-kisälli-järjestelmä purkautui. Jo aiemmin oli luovuttu palveluspakosta, mikä tarkoitti sitä, että nyt työvoima saattoi vapaammin muuttaa paikkakunnalta toiselle työn perässä. Ehkä kauaskantoisimman edistysaskeleen Suomen taloudellinen kehitys otti, kun vuonna 1860 keisari Aleksanteri II hyväksyi Suomen suurruhtinaskunnalle oman rahayksikön eli markan. Suomen virallinen rahayksikkö oli tähän saakka ollut Venäjän rupla, mutta käytännössä myös Ruotsin valuutta taaleri oli ollut käytössä. Oma raha mahdollisti suurruhtinaskunnan oman talouspolitiikan ja etenkin myöhemmin nostatti kansallishenkeä. Suomen markka oli alun perin arvoltaan 1/3 Venäjän ruplasta, mutta ajan myötä sen arvo nousi suuremmaksi kuin ruplan. Väliotsikko. Poliittisia uudistuksia. Poliittisella puolella merkittävä uudistus oli valtiopäivien kutsuminen koolle vuonna 1863. Aiemmat keisarit eivät olleet niitä kutsuneet koolle, joten Suomen lainsäädäntöäkään ei päästy kehittämään. Tähän saakka Suomea oli keisarin valvonnassa hallinnut pelkästään senaatti, joka pystyi vain toteuttamaan voimassa olleita lakeja, ei säätämään uusia. Nyt keisari paitsi kutsui valtiopäivät koolle, myös lupasi, että jatkossa ne kokoontuisivat säännöllisesti. Myös paikallistason hallinto uudistui. Ennen vuonna 1865 tullutta kunnallisasetusta kirkon seurakunnat toimivat myös maallisen hallinnon järjestäjinä. Uuden asetuksen myötä jokaiseen seurakuntaan piti perustaa erityinen kunta, joka huolehti yhteisten asioiden hoidosta. Kaupunkeihin ryhdyttiin perustamaan samaan tarkoitukseen kaupunginvaltuustoja vuodesta 1875 alkaen. Kuntakokouksissa päätettiin esimerkiksi sairaanhoidosta, köyhäinhoidosta ja palotoimesta. Kuntakokouksiin saivat osallistua vain veroa maksavat asukkaat. Tämä tarkoitti sitä, että käytännössä vain säätyihin kuuluvat saivat päättää asioista. Maaseudun tilaton väestö ja kaupunkien työläiset eivät saaneet osallistua päätöksentekoon. Lisäksi äänioikeus oli sidottu omaisuuden määrään, eli rikkaammilla oli enemmän ääniä. Varakkaista naisista saivat äänestää myös naimattomat ja lesket. Kun nainen meni naimisiin, mies sai hänen äänensä. Väliotsikko. Koulu-uudistus. Yhtenä tärkeimmistä tehtävistä kunnilla oli opetuksen järjestäminen. Aiemmin seurakunnat olivat järjestäneet koulutuksen kiertokouluissa. Nyt kunnat velvoitettiin järjestämään koulutus, mutta vain kaupunkeja vaadittiin vuoden 1866 kansakouluasetuksella perustamaan 4-vuotisia kansakouluja. Maaseudun kunnat saivat itse päättää kansakoulujen perustamisesta. Monet kunnat jättivät koulun perustamatta, sillä pelättiin verojen nousevan. Näissä kunnissa kirkon järjestämät kiertokoulut jatkoivat toimintaansa.
Koulupakkoa ei kuitenkaan säädetty niihinkään kuntiin, joissa kansakoulu oli, vaan vanhemmat saivat päättää lastensa koulutuksesta. Maaseudulla katsottiin usein, että liikaopiskelu oli turhaa ja vain laiskisti ihmistä. Siispä kalliiseen koulutukseen ei haluttu panostaa rahaa. Lisäksi pitkät välimatkat ja huonot kulkuyhteydet rajoittivat kouluunmenoa monen lapsen kohdalla. Lapissa kansakouluja perustettiin suhteellisen aktiivisesti. Ensimmäinen kansakoulu perustettiin Rovaniemelle 1870 ja saman vuosikymmenen kuluessa koulun saivat myös Kemi, Kemin maalaiskunta, Tornio, Alatornio, Tervola ja Simo. Kun Posiolle perustettiin kansakoulu vuonna 1899, oli viimeinenkin Lapin kunnista saanut oman koulun. Lapin edistyksellisyyttä edes auttoi metsäteollisuus. Metsän myynti, savottatyöt, uitot, rahdinajot, sahalaitokset ja niin edelleen toivat Lappiin työtä ja rahaa, jolloin kunnat pystyivät rahoittamaan koulujen perustamisen. Väliotsikko. Maatalous mullistuu. Vaikka valtaosa suomalaisista saikin elantonsa maataloudesta vielä 1800-luvun puolivälissä, oli maatalous jäänyt teknisesti jälkeen muuta Eurooppaa. Vaikka väestö kasvoi 1800-luvun alkupuoliskolla vajaasta miljoonasta reiluun 1,5 miljoonaan ja ruoan tarve siis kasvoi, maatalouden tuottavuus ei noussut vastaavalla tavalla. Mäntypuusta saatavan petun, eli männyn kuorikerroksen alaisesta nilasta jauhetun jauhon lisääminen leipään, oli normaalia suuressa osassa Suomea. Ongelmia koettiin jo 1850-luvulla, jolloin kylmä ja sateinen sää pienensi satoja. Lisäksi Krimin sodan vuoksi englantilaiset hävittivät Suomen länsirannikolla myös viljavarastoja. Kuitenkaan vielä tuolloin maataloutta ei ryhdytty suuremmin kehittämään, vaan kotimaisesta ruoasta oli pulaa jatkuvasti. Euroopan viimeinen rauhanajan nälkäkatastrofi, eli niin sanotut nälkävuodet, koettiinkin Suomessa vuosina 1866-68. Syksyllä 1865 viljasato tuhoutui pelloille suuressa osassa maata hallan, eli pakkasöiden seurauksena. Jo alkuvuosi 1866 oli väestölle raskas ja etenkin lavantauti, punatauti ja hinkuyskä nostivat kuolleisuutta. Kun keväällä lumen sulaminen viivästyi ja kesä koitti noin kuukauden myöhässä, ryhtyi senaatti valmistelemaan ruoan laajamittaista ostamista ulkomailta. Myös erilaisia ohjeita erilaisten hätäruokien käytöstä annettiin kansalaisille. Kuitenkin syksy viimeisteli katastrofin, kun pakkanen palellutti viljan ja sade tuhosi perunasadon. Kun aikainen talvi tarkoitti sitä, että ulkomailta ostettua viljaa ei jäiden vuoksi voitu kuljettaa Suomeen, kohosi kuolleisuus entisestään. Vuonna 1867 myöhäinen kesäntulo ja kylmä ja sateinen syksy toistuivat ja talvella 1867-68 koettiin pahin väestötappio Suomen historiassa 1700-luvun puolivälin jälkeen. Alkuvuonna 1868 kuolleisuus nousi ennennäkemättömiin mittoihin. Nälän heikentämät kerjäläislaumat vaelsivat kunnasta toiseen etsimässä apua, jota missään ei kyetty tarjoamaan. Kuitenkin syksyn 1868 sato onnistui ja kuolleisuus laski, vaikka taudit jatkoivat vielä riehumistaan. Nälkävuosien seurauksena Suomen maatalous uudistui. Viljanviljelystä siirryttiin karjatalouteen. Peltoja raivattiin lisää ja niiden viljelytapoja tehostettiin. Karjatalouden tuotteita, etenkin maitotuotteita, kyettiin viemään ulkomaille. Varsinkin Itä- ja Etelä-Suomen osalta Pietarin kaupunki otti vastaan kaiken, mitä maatalous kykeni tuottamaan. Parantuneiden kulkuyhteyksien myötä maataloustuotteita kyettiin kuljettamaan ennen kuin ne ehtivät pilaantua ja myynnistä saaduilla tuloilla voitiin ostaa ulkomaista viljaa. Myös maaseudulla alkoi siirtyminen rahatalouteen. Tätä voimisti myös puun myyminen metsäteollisuudelle ja puusavotoiden tarjoama palkkatyö. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Venäjän keisari Aleksanteri II 1860-70-luvulla. Kuvasta näkyy hyvin, että keisarin virallinen asu muistutti sotilasuniformua. Kuvan lähde.
Museoviraston kuvakokoelmat, historian kuvakokoelma, kuvaaja Daniel Nyblin. Kuva 2. Suomen markan seteli vuodelta 1860. Kuten tekstissä luvataan, Suomen Pankista saattoi seteliä vastaan hakea yhden markan arvosta hopeaa. Markan arvo olisi siis sidottu hopeaan. Kuvan lähde. Kuvan alkuperäinen tallentaja Petri Kroon. Wikipedia. Kuva 3. Kuvassa Suomen valtiopäivien porvarissäädyn edustajat vuodelta 1894. Valtiopäivät oli jaettu neljään säätyyn eli aatelistoon, papistoon, porvareihin ja talonpoikiin. Kuvan lähde. Museoviraston kuvakokoelmat. Historian kuvakokoelma. Kuvaaja K.E. Stolberg. Kuva 4. Ylimuonion kansakoulu kuvattuna vuonna 1920-luvulla. Kansakoulu perustettiin Ylimuonioon vuonna 1898. Kuvan lähde. Museoviraston kuvakokoelmat. Historian kuvakokoelma. Juhani Aholan kokoelma. Kuvaaja Juhani Ahola. Kuva 5. Petun käyttö oli vielä 1800-luvulla yleistä. Viimeinen suuri pettuvuosi Suomessa oli sisällissodan aikaan vuonna 1918. Kuvassa Santeri Valle irrottaa pettua männyn kyljestä vuonna 1914 Inarin Sarviniemessä. Kuvan lähde. Museoviraston kuvakokoelmat. Suomalais-ugrilainen kuvakokoelma. Kuvaaja Toivo Itkonen. Kuva 6. Finlaysonin tehtaalla työskennellyt englantilainen mestari V. Pilkington sai vuonna 1868 sukulaisiltaan Englannista 5 puntaa, joilla hän järjesti pitkäperjantaina ilmaisen aterian 100 puutteenalaiselle. Kuvan lähde. Museoviraston kuvakokoelmat, historian kuvakokoelma, Antellin kokoelmat. Kuva 7. Kerjäläinen nimeltä Marras Pekko, kuvattuna Rovaniemellä vuonna 1870. Kerjäläisiä oli Suomessa normaalinakin aikoina, mutta nälkävuosina heidän määränsä kasvoi valtaviin mittoihin. Kuvan lähde. Museoviraston kuvakokoelmat. Kansatieteen kokoelma. Kuvaaja Johan Björkman. Kuva 8. Aluksi Suomen senaatti suunnitteli Suomen liikennejärjestelyjen perustamista kanavien varaan. Viimeistään nälkävuosina kuitenkin ymmärrettiin, että rautatieyhteys Venäjälle oli pakko rakentaa. Rataverkon rakentaminen oli kallista, joten myös vesiliikenteeseen panostettiin. Tässä postikortin kuvassa höyrylaava Paiholan kanavassa Pielisjoen lähellä Joensuuta. Kanavaa pitkin Pohjois-Karjalankin maataloustuotteet päätyivät Pietarin kaupungin markkinoille. Kuvan lähde. Museoviraston kuvakokoelmat, kansatieteen kokoelma, kustantaja Schlüterin kirjakauppayhtiö. Luku 10 päättyy.